Keltapaitaiset tulevat revanssihengellä tänään kisapuistoon, samalla kun keltapaitainen kotijoukkue esittäytyy kisapuiston yleisölle. Saipa lähtee tähän otteluun 3 matsin voittoputkessa. Saipan viimeistely on ollut tehokasta. 1+2 tämä tuoreen hankinnan teho tähän mennessä. Heittää kiekon maalille, mutta ei mene spinalle saakka. Siitä pitää huolen Mikko Mäenpää. Ja näin lähtee Julius Nättinen keskikentän ylitykseen. Ja laukaus lähtee Nättiseltä. Osuu kuitenkin päin Saipa pelaajia. Vahvaa vaihtoa pelaa. Tähän alkuun Nättinen ja vetää huippupaikan Markus Paukkula. Tilanne 0-1. Minuutti 5 sekuntia ainoastaan pelattu ja toista SM-liigakamppailuaan pelaava Julius Nättinen pelaa erinomaisen vaihdon. Ja Saipaakin liigaurallaan toissa kaudella edustanut Markus Paukkula pistää kauden avausosuman. Maalahti Jokisen hyvä passi eteenpäin. McIntyre Riikola tulossa toista aallosta. Spina hakee ratkaisun ja sinne menee. Dave Spinan rannen laukaus uppoaa. Nopea keskialueen ylitys tulee. Jokisen jätön jälkeen McIntyre levittää ja Spina on kyllä hurjassa vireessä. 3. maali ja 6. tehopiste tulee jo Dave Spinalle. Maalitekoaika 8:56. Viste, joka pelasi 3 edelliskautta Ruotsin toiseksi korkeimmalla sarjatasolla Allsvenskanissa. Ensin Oskarshamnissa ja viime kausi Nordkordenissa. Jokinen, Spina jälleen! 2-1 ja sama mies on asialla, Tommi Jokisen huippupassi. Ja Saipa onnistuu ylivoimalla ja kisapuisto on revetä liitoksistaan. Dave Spina on todellinen alkukauden sankari. Se on 4. maali jo tälle herralle. Maalintekoaika 14:05. Löfqvist. Löfqvistin syöttö McIntyrelle. Tarkki liikkuu maalinsa taakseen ja siinä ajaa Spina nyt tiekosta ohi. Riikola Spina. McIntyre naputtaa mailansa. Spina 3. maali! Hyvänen aika! 16 minuuttia Spina pistää 3. kerran kiekon häkkiin. Ja samalla hänestä tulee tämän SM-liigakauden toinen hattutempun tekijä. Tuomas Tarkilla taitaa olla 3 tai 4 torjuntaa ja 3 kertaa hän on poiminut kiekon selkänsä takaa. Ja joka kerta maalintekijä sama mies ja Jyppu vaihtaa maalivahtia. Ahonen rajariivi potkaisee kiekon Mäenpäälle. Ja Mäenpäältä suoraan kiekko Riikolalle. Ja maali! Jokisen olkapäähän kun ottaa. Saipa juhlii 4. osumaa yläpesän lopulta menee. Ja onko tässä pientä ratkaisun makua jo heti ensimmäisessä erässä? Saipa viimeistely, voisi sanoa alkukaudesta, on ollut 98%. Nyt on vähän pelirytmitys tasoittunut viime vaihdoissa. Jyppi on saanut rakennettua hyökkäyksiä aivan yhtä maaleja mennä. Hännikäinen taklaa selästä Ahosta ja lähtee jäähylle. Onko sitten ryntääminen rangaistuksen syy? Kovalla vauhdilla Markus Hännikäinen tilanteeseen tulee. Onneksi Ahonen ei loukkaa itseään pahemmin. Saipa vaihtaa samassa kohon kentällisen jäälle. San Siro, Davi. Davi ampuu itse pienestä kulmasta ja Sami Rajaniemi torjuu. Nyt tulee kultakypärälle 2 pelaajan paine samanaikaisesti ja kovaa rokkimista. Yleisötä kulmana Mikko Viitasella kovat otteet käytössä. Paukkulaa. Pois tulee toisesta alusta Kaltamäki mukana. Vaisa Venäjän! 4-2! Daryl Boyes aukaisee kauden maalihanat. Ja yleisö käy kuumana, kun 10 sekuntia sitten Jypille ja Viitaselle ei vihelletty rangaistusta. Kiekko oli silloin toisessa päädyssä. Näin ne tilanteet muuttuvat. Paukkula tuo kiekon ylös. Täältä tulee numero 18. Jää toiseen aaltoon ja tuleepa vapaata väylää. Samanlaiset lukemat, mutta toisinpäin olivat viime keväänä. Nyt tulee paikka Roni Ahoselle. Sami Rajaniemeltä kova torjunta tähän väliin. Spina levittää ja Ahosella on tila ja aika käytössään. Mutta syliin vatsataa Rajaniemelle. Salonen jatkaa kiekon Saipa alueelle ja irtokiekosta kamppailu on valmis alkamaan. Ikonen, Markkanen, Kainalon kiekko tulee ja jäähy Saipalle. Tahallinen maalin siirtäminen, näin tuomitsee tuomaristo tämän tilanteen ja kalapalikki on valmis. 6 keltapaitaa ympäröimässä päätuomari Stefan Ponseliusta. Ikonen.
Hämäläinen. Kohta umpeutuu myös Vili Hämäläisen rangaistus. Salonen, Ikonen. Ikonen poikittain luomalaista. Hän tarjotaan Jussi Markkanen. Räpylä tulee kuin tuleekin eteen, vaikka siellä on puolimaalia vähintään tyhjänä, kun Luoma tykittää one-timerin. Yksi alkukauden komeimmista torjunnoista nähdään tässä näin. Larsson. Larssonin ohjuri tulee Järvisen lapaan. Venäläinen. Salsiin on paikkaan tässä näin. Virittää. Laukaus on kyllä epäonnistunut, mutta tilanne jatkuu. Järvinen yrittää kääntää. Ja sitten kääntää lopulta kiekon keskialueen puolelle. Toiselle puolelle ja kova kamppailu Löfqvistillä ja Löfmanilla edelleen keskenään. Vaikea syöttö, 2-1, 3-1, Tavi mukana, McIntyre sekä Mankinen. Tavi nostaa jalkaa, Mankinen ampuu torppaan. Siinä oli ottelu sinetti todella lähellä. Saipa neljänteen maaliin edelleenkin. Täällä kenttäkuulutus teki virallisen. Siinä on Boysin paikka. Katkaisee ilmasta Larssonin syötön. Todellakin kenttäkuulutus kertoi lopullisen tuomion neljänteen maaliin, että Riikola maalintekijä ei syöttäjiä, mutta SM-liigan sivuilla edelleen kovelee syöttöpiste, kun Salonen pistää kiekon maaliin. 4-3 ajassa 57-54. Taitaa yläriman kautta upota Aleksi Salosen laukaus sisään. SM-liigan uran kolmas maali Saloselle. Kauden ensimmäinen. Juuso Ikonen tulee alueen sisään, ampuu. Jyp vaihtaa samalla 5 muutta pelaajaa. Ikoselta vahva kontakti. Jokinen vastaa Luoma kulmassa. Ikonen kaivamaan kiekkoa. 5 minuuttia jäljellä. Saipalapaa kiekko McIntyre. Salonen ei myös McIntyre. Tekee maalin. Ottelu ratkeaa 5-3 ajassa 59-35. Saipa tulee nappi.